kansainvälisiä pelejä pelannut ollenkaan, niin voit vaan kuvitella, mikä paine pojilla on päällä. Onneksi ei ole Montrealissa tai Torontossa tämä turnaus heidän kannaltaan, sanotaan vaikka näin, mutta kun johtavia pelaajia Suomen joukkueesta on tietysti Ika jo ennen turnausta huudellut esiin, niin yksi heistä on totta kai joukkueen kapteeni Jere Lassila. Jere Lassila, H-hetki on lähellä. Minkälainen tunnelma oli joukkueen kopissa, minkälainen tunnelma on jäällä? Hyvä tunnelma, että odottavainen, jätkät on innossaan ja hieno päästä pelaamaan. Sulla on se rinnassa, olet joukkueen kapteeni, minkälainen kunnia tuo sinulle? Tosi iso kunnia, että todella iso kunnia, se kuvaa hyvin ja yritän kyllä johtaa joukkuetta hyvin. Vastassa on Kanada, minkälaisin eväin Kanada kaatuu tässä MM-turnauksen avausottelussa? Meillä on omat vahvuudet, niiden kautta lähdetään hallitsemaan peliä ja sitten jos joudutaan puolustamaan, niin pidetään keskusta tiiviinä ja riistosta käännetään. Mitä ne teidän vahvuudet ovat? Mainitse muutama. No me pystytään rytmittämään peliä, pystytään olemaan hyökkäysalue kiekolla ja sitä kautta saan kanada sinne, missä ne tykkää olla, niin se on meille hyvä sitten. Tätä peliä on pitkään odotettu. Onko Suomi valmis? On. Kiitti. Are you listening? Damn.